Heart. Sinun pitää nyt herätä. Sinulla on kouluun meno nytten. Kello on jo 8:15. Heart. Älä kivyttele. Nyt petaat sänkysi, syöt, laitat itsesi niin kuin haluat ja otat laukkusi ja lähdet kouluun. Ja 5 minuuttia. 5 sekkaa. 1, 2, 3, 5. Ei kyllä olisi sekuntia. Nyt pitämään! Joo, älä rokee. Onko syödä? No sit mä syödä. Ikinä ei ole mitään ruokaa valmiina. Ja sitten myöhästyn vielä koulusta. Kai vieläkään hakoissa ruokaa. Tämän minä ainakin otan. Ja tämän. En muuta. Sitten vielä kasaus. Olipas hyviä muroja. Nyt mä menen kouluun. En jaksa vaan kävellä. Tietääkö joku, missä Heart on? Eli kukaan ei tiedä. Sisään vain. Heart! Mitä sinä täällä teet? No eiks mukaan kouluun sais tulla? Joo, mutta miksi noin myöhässä? Aina myöhästyn. Sori, mulla kesti aika pitkään. Nyt kun mä heräsin varttivaille ja mulla kesti ihan pitkään. Laittaa vaatteet ja syödä ja kaikkea. No sitten ole hyvä ja mene paikoillesi. No niin, oppilaat. Ja meillä on ensi viikolla siis englannin koe, niin kuin tuosta taululta huomaattekin. Ja luetaanpas vielä englannin koe. 12.6.2015. Ei pyyhitä. Sivut 48-79 tehtävät. 16, 5, 3, 17, 1, 2 ja 8. Ei jätetä harjoittelua viimeiseen iltaan. Terveisin englannin opettaja. Onko tämä nyt selvä kaikille? Tämä kokeen juttu, ja sitä ei saa jättää viimeiseen iltaan. Pyritään siihen, että jokainen saa ainakin yli 40 pistettä. Onko todellakin? No, jos hyvin harjoittelee. Totta kai. Kyllä ainakin mulla. Kyllä. Hienoa tulee, tai ainakin uskon, että joo, hienoa. Kello onkin jo tasan 1, joten voittekin lähteä kotiin, tai minne ikinä lähdettekään. No, hei hei. Heart. Niin. Voinko nyt olla tänään teille yöksi? Tai siis kun olet niin kiva kaveri ja muutenkin niin... No, mä kysyn äitiltä. Okei, kiva. No, nähdään sitten, jos voit. Joo, moikka.